Moikki, moi, on keskiviikko ja Supido. Niin on, keskiviikko ja Supido. Meillä on tänään taas kauheasti teille kivaa systeemiä. Meillä on Sims Lemmikit, tuo uusi mahtava lisäosa siihen kauheeseen simulaatioperheeseen. Sitä hässäkkää mä yleensäkään koskaan ymmärtänyt. Pelataan Gamecubella vähän mättöä, nyt kun VVS F-jätkät kävi täällä Suomessakin, niin sen kunniaksi vähän kubeillaan ja kokeillaan meidän hienoa autoratti-hässäkkätuolimeininkiä, jos tällä Supertraxilla se vaikka toimisi tuossa mid-price-osiolla. Pidetään peukkuja. Joo. Mut nyt huomioikaa tämä mun erittäin ergonominen asento tässä näin, että tää on niinku loistavaa. Tämä on kaikkien fysioterapeutin unelma. No elikkä. Sims Lemmikit siis on kyseessä. Paljon on asiat pysynyt ja paljon on tullut uutta. Ja nyt on semmoinen tilanne, että mulla ei valitettavasti ole tässä vielä mitään elukkaa. Mulla on kyllä tämmöinen akvaario, mutta se ei nyt kauheasti niin kuin... Lemmikki kuin lemmikki. Niin. Se nyt ajaa asian. Mä tässä soitan, nyt lähdetään vanhaan kaupunkiin tutkimaan, missä on sitten näitä lemmikkejä vähän enemmän sinne. Sieltä haetaan sitten koira tai kissan pentu. Maailman eniten myyty PC-peli, joka johtuu siitä, että on ymmärtänyt tämän saman mitä Nokiakin, että turha tehdä niin kauheasti uudistuksia, että saa uutta mallia liikenteeseen. Tehdään lisäosia, jos ei niin kauheasti uudistuksia ole, mutta juuri tarpeeksi niin, että saadaan ihmiset jälleen kerran kaivamaan kuvettaan. Tällä kertaa on tosiaan otettu puutarhat ja lemmikit messiin ja kyllä kuule käy kauppa. Se on ihan hauska, kun tässä on nämä haisunäädät sun muut. Nyt kuule tulee häiriköimään tänne pihalle ja tulee jopa voi tulla sisälle kuule makuuhuoneeseen, niin se on aika pirun ikävää sitten. Oliko se semmoinen Sims-friikki, sulla on kaikki lisäosat ja ei mitään muuta puhutakaan kavereille? Ei todellakaan. Mun mielestä on niin kuin nukkekodilla leikkis, mutta se on tässä hämmentävää, että tähän jää jumiin. Niin. Siis tässä kuule vierähtää tunteja niin monta, kun ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu. Ja... Tämä on tavallaan onnistuttu toteuttamaan se pointti, että tämä käy niin kuin kaikille. Tää pikkutytötkin, kun niiden kanssa keskustelen aina, no en puhu näistä pikkutyttöjutuista niin enempää, mutta kun olen ymmärtänyt, että myöskin pikkutytöt näitä voivat pelailla samalla lailla kuin vanhemmat äijän käppyrät. Ja se mikä tässä on hauskinta just, että kun on nämä suomenkieliset versiot, niin se tuo paljon lisää. Tätähän toki saa myös Unleashed-nimisenä. Kyllä. Englantia sitten enemmänkin. Ja tässä on nyt tontteja, että pääset naapurustoon ja myös tekemään puutarhatöitä ja sun muuta kaikkea. Että silleen monipuolistunut. Elämää niin kuin normaalisti. On kivoja koiranpentuja ja niiden kanssa voi peuhata ja ja ulosteita keräillä sitten. Joo, aivan. Netillä on aikamoisia joka on ankareita. No. Mitäs sä nyt oikein yrität sinä puuhaa? Mä ostan tuolta koiran ja sen kanssa pitäisi vähän leikkiä. Onko sulla kuitenkin niinku elämäntavat nyt sit semmoiset, että sä pystyt tommoista nuorta koiraa, niinku, että ei sitä kannata ottaa, niinku, jos ei pysty sitä hoitamaan, että ei tää ole mikään tamakotsi? Kyllä mun elämäntilanne tässä on sen verran hyvä, että toi mun äijä kylläkään Ebu nimeltään, niin ei kyllä suostu mun kanssa samassa sängyssä nukkuu, mutta ehkä se koira sitä makuuhuonetta lämmittää sitten vähän paremmin. Joo, tässä on tietysti normaalit perhesuhteen ongelmat niin kuin havaittavissa. Niin kuin näette, pystyy valita uros ja naaras. Ostit Biatchin vai? Joo, mä tykkään, ne on ihan... Täällä on hyvin monipuolisesti näitä koiria, mutta jokainen tutustukoon niihin sitten itse. Mä haluan tämmöisen, niin kuin mun entinen koira oli vähän samannäköinen. Niin, kuoliko se vanhuuteen vai miten siinä kävi? Ettei käynyt toistoa sitten. No ei. Ei. Mun ukkeli voisi nyt sitten käydä vaikka katselemassa tätä kissaa täältä. Mutta siis hidastemposta ja tämmöistä, mutta niin kuin mukavaa ajanvietettä. Niin, näissä on aina se, nää tyydyttää jotain semmoista omituista Sims-elämää, mitä voidaan tavallaan vaihtoehtoisesti elää. Eli hyvään markkinarakoon on ja löytyy. Ja kuule tulevaisuudessa niin mä veikkaan, että netti on täynnä tämän tyyppisiä maailmoja, että tavallaan 3D-elämää eletään ja sitten sä voit ostaa huonekaluja kännykkäkrediiteillä ja sun muita
sisustaa omia kämppiä ja elää siellä niin kuin rinnakkaismaailmassa. Ja vielä täytyy sanoa, että täällähän voi tietysti ostaa lemmikeille nameja ja leluja ja pitää tietenkin pitää niistä huolta niin kuin oikeasta elämästä, mutta tutustukaa itse tarkemmin tähän hidastempoiseen, mutta viihdyttävään peliin. Me lähdetään nyt tämän peliarvostelun pariin. Syksy saapuu ja EA julkaisee jälleen iloksemme suuren joukon hieman päivitettyjä urheilupelejä, joiden joukosta löytyy myös tuoreen FIFA-sarjan edustaja. Tarjolla on siis jälleen varsin arcade-henkistä jalkapalloilua, jota on tosin yritetty viedä entistä realistisempaan suuntaan. Huomiota on tänä vuonna kiinnitetty etenkin pelivälineen liikkeeseen. Pallo ei enää pysy tiukasti sitä kuljettavan pelaajan jalassa, vaan poukkoilee tilanteesta riippuen varsin realistisen oloisesti. Tämä tekee etenkin flipterimäisistä maalin edustilanteista huomattavasti uskottavampia ja tuo puolustuspelaamiseenkin hieman enemmän syvyyttä. Kontrollipuolella merkittävin uutuus on DualShockin oikeanpuoleista tattia hyödyntävä harhautussysteemi, jonka avulla pelaaja voi kontrolloida pallollisen miehen edesottamuksia entistä tarkemmin. Peukalon siirtäminen pois syöttönopealta ei ole täysin luontevaa, mutta pienellä harjoittelulla homma alkaa sujua. Erilaisia harhautuksia olisi mahtunut mukaan vielä ainakin pari kappaletta, mutta muuten idea on yllättävänkin toimiva. Tämä pätee myös erikoistilanteiden toteutukseen, jota on hiottu huomattavasti. Palloon laitettavan kierteen voi valita nyt erittäin tarkasti ja laukauksen onnistuminen määritellään golfpeleissä tutun voimamittarin avulla. Tämä mahdollistaa niin millintarkat kulmatilanteet kuin upeat vapaapotkumaalitkin. Systeemi olisi tosin kaivannut vielä pientä viimeistelyä, sillä edestakaisin heiluva viisari reagoi napin painallukseen pienellä viiveellä. Sama jäykkyys näkyy pelituntumassa yleisemminkin. Myöskään kanssapelaajien tekoäly ei oikein vakuuta. Kentällä näkyy aivan liikaa paikallaan seisoskelevia pallonpotkijoita, jotka eivät syystä tai toisesta jaksa osallistua ottelutapahtumiin lainkaan. Hyökkäyspäässä pelaajien liikkuminen ei puolestaan vastaa kovin hyvin sitä, mitä futiskentillä on yleensä totuttu näkemään. Tilanteiden rakenteleminenkin onkin ajoittain varsin ongelmallista, kun vieressä seisovat joukkuetoverit eivät lähdekään odotettuun pystyjuoksuun, vaan hivuttautuvat vähitellen kohden keskialuetta. Aivan kelvoton pakkaus tekoäly ei kuitenkaan ole, sillä toisinaan hyökkääjät saavat aikaiseksi myös erittäin näyttäviä kuvioita. Idioottivarmoista maalipaikoista on päästy vähitellen eroon ja pelin vaikeusastekin alkaa olla kohdallaan. Amatööritasolla pelaaja vie ja tekoäly vikisee, mutta maalimäärät pysyvät varsin kohtuullisina. Vaikeusasteen noustessa pelin haastavuus lisääntyy ja otteluiden lopputuloksetkin alkavat tuntua oikeasti realistisilta. Pelimoodivalikoimasta löytyvät taas tuttuun tapaan ystävyysottelut, sarjat ja turnaukset. Uutena kokeiluana rivistöstä löytyy seurajoukkueiden välinen mestaruusmittelö, jossa Euroopan huiput kamppailevat keskinäisestä paremmuudesta. Eli jotakin samantapaista kuin Champions League, mutta ei oikeastaan sinne päinkään. Rakenteeltaan kyseessä on nimittäin melko tavallinen 18 joukkueen liiga. Pro Evolution Soccer ja tuoreen This is Football ovat viimeisen vuoden aikana tuoneet jalkapallopeleihin paljon uutta. EA luottaa kuitenkin edelleen vanhoihin ideoihin ja pelisarjan maineeseen, eikä jaksa juurikaan uudistaa peruslaadukasta tarjontaansa. Tämä näkyy myös FIFA 2003. Se on pohjimmiltaan varsin laadukas ja viihdyttävä futispeli, joka kuitenkin tuntuu kilpailijoidensa rinnalla häiritsevän kuivakalta kokemukselta. Super Trucks vaihtuikin pikkasen parempaan peliin, nimittäin tämmönen pikalähetys saapui meille kuin Need for Speed Hot Pursuit 2. Ja sitä pelataan tällä viikkopalkintona myös olevalla Ratilla. Logitechin Forza Feedback. Aivan, siis palkintona on samanlainen, ei juuri tämä meidän käyttämämme versio, vaan mutta aivan upou. Palkintoon ei toki kuulu tämä minun istuimeni Vix Driving Seat, joka on aivan loistava lisälaite kaikille ajopelien ystäville.
täytyy siis olla erillinen ratti ennen kuin tämmöisellä istuimella tekee mitään, mutta sitten kun molemmat on, niin ai että kuulkaa, saa ajopeleistä paljon enemmän irti. Onko siinä hyvä istua? Tässä on todella hyvä istua ja tällainen selkeästi 2,5 metriä pitkä jamppa kuin meikäläinenkin, niin mahtuu tähän ihan hyvin. Ja se on säädettävissä kai? Joo, portaattomasti aivan valtava hyvät säädöt ja jämäkkä on kuin mikä ja kyllä tää on kuule hieno laite. Vähän tietysti tyyris noin niin kuin, jos ei ilmaiseksi näitä saa, mutta sanotaan, että ajopeleissä niin Force Feedback ratti ja tämmönen istuin, niin ai että harvemmalla kuitenkin konsolipeliomistajalla niin on semmonen pöytä esimerkiksi niin kuin PC kun yleensä semmoisella pöydällä, että se rati ja polkimet saa kivasti sinne, niin tää on aivan mahtava semmoisen. Tuolivirrytyksen kanssa ei tule siis muuta kuin tuoli, ei tuu polkimia, ei tuu rattia. Ei, ne täytyy erikseen ostaa. Mutta kun ne nyt saa sitten viikkopalkintona, niin siinä voi tuoliakin alkaa miettiä. Niin, silleen se menee. No miltä Need for Speed vaikuttaa? No, tämähän on yllättävän loistava. Ihan oikeesti mä aikoinaan tätä pelailin siellä Lontoossa ja silloin jo jäin odottamaan kyllä mahtavasti tätäkin. Tosin se oli Xbox-versio, mutta tämä Pleikka-versio näyttää edelleen yhtä hyvältä kuin uskalsi odottaa. Erittäin vauhdikasta, monipuolista kyttien pakoilua. Kyllä. Hienot on maisemat ja todella nätti vauhti on kova, vaikka sulla nyt ei autossa niin kovin paljon Joo, mulla on joku omituinen mopedi, kun tää ei oikein nyt liiku. Kato, täällä on roadblock. Siihen jäätiin. Siihen jäätiin. Aika hyvän näköinen hidastus oli siinä. Pitää yrittää karkuun. Busted ei hyvin mennyt sekään. No, pitää vaan kuulee. Oikeesti tällä autolla tai tällä tuolilla on niinku ihan mieletön ajella. Oikeesti, uskokaa. Jumalan kautta tää on niinku Linnanmäellä olisi. Aivan mahtavaa. Ja jämerää toi ohjain ja... Joo, Force Feedback on tietysti aina tuo sellaista realismia messiin, kun se tärisee ja ottaa vähän vastapalloa, jos tulet tiukkaan kurviin sun muuta. Että kyllä. Se on hieno keksintö. Miten tässä pelissä, niin miten nämä kaikki nyt sitten sopii yhteen? No sanotaan, että tämä pakkaus, mikä meillä tässä on, tuoli ja ratti ja peli, niin siinä on kuule semmonen satsi, että ei muuta tarvi elämässä enää tehdä. Minä ainakin jään tähän nyt istumaan. Sammuttakaa valot lähtiessä. No ei lähetä vielä mihinkään, sä saat jatkaa kyllä tässä vielä. Mä ihailen tämän maisemia. Tosiaan nyt enimmäkseen, siis Need for Speedistä tulee kyllä vielä arvostelua ja muuta, että nyt enimmäkseen laitetta tässä testataan, niin kuin aluksi sanottiin, että Supertruck piti olla tässä pelattavana, mutta kaikkien iloksi nyt peli sitten vaihtui pikkasen. Joo, Supertruck ei Force Feedbackia oikein ymmärtänyt, niin vaihdettiin jo tähän huomattavasti parempaa versioon. Kyllä. Tätä on monet odottanutkin ja meilläkin on ollut semmoinen erikoisreissu oli tuossa noin missä Supertuossa ja mä kävin haastattelemassa ihmisiä Ferrarin tehtaalla liittyen Need for Speediin. Joo, ikävä homma, mutta Janko se on tehtävä. Kyllä. Need for Speed-sarja on kyllä kauan tuottanut pelejä markkinoille ja tää on kyllä jo aurinko tulee varsin hyvä ilmestys. Tää on kyllä mahtavaa. Kyllä DualShock lentää nyt ikkunasta pihalle meikäläisellä. Sä sit päätytkin osallistua meidän viikkokilpailuun ja voittaa. Se on hyvä, kun mä näen ne vastaukset, mitä ihmiset on vastannut. Mä vaan kopioin ne sieltä ja laitan kaverini nimellä, katon niitä. Mulla on suuri osa niistä viikkopalkinnoista sumassa. Ne on niin. Sinnekö ne menee? Kai tää oli katkijoita. No, mutta sä oot nyt ihan innoissas. Sun täytyisi kyllä vielä tässä jotain muutakin ilmeisesti pelailla vähän. Joo, todetaan ne huomenna. Mä vedän tästä. Kun me lähdetään nyt mainostauolla ja katsotaan saadaanko lasu irti tosta tuolista vielä. Ettei ilman väkivaltaa.
Au. Oi. Me pelataan nyt tällä hetkellä tällaista peliä kuin VVE, WrestleMania X8 Kubella ja se on ihan kiva, kun tää tässä pelaa mua vastaan niin kuin jo parhaimmillaan. Ja Kato. mä en ole pelissä mukana vielä laittaa. Nyt on päästy perheväkivallan taustoilun kautta miesten lajeihin viimeinkin. Kato, mun äijä heti todella lähteä. Älä nyt jää nukkumaan nyt sinne ottaa läski turpa ja liha tummuu ja aivomössöillä leikitellä. Aika notkee kaveri. Siinä tehdään kyllä naamasta nyt tivolia, se on ihan selvä homma. Se on mun äijä, ei jaksa lähteä. Enkähän nuo ei anna periksi enempää nuo. No niin, nyt jalasta kiinni ja revit sen kaverin sinne ja lyö sen takaraivoa siihen reunaan, niin mä haluan tänne kyllä ylös. luulisi irtoavan. Törkeetä potkia vaan perseelle. No niin, ja nyt ai ja selkäranta. Say my name. Inhottavaa tuollainen. Rikishi, my man. Nyt joku lukko, oi, aika ikävästi. Tää mun Ai perhana. mun kurkku ei Se nyt vie oikein tohon niin sanotusti hygieniselle alueelle, eli sattuu kovin. Ai saamari. Otapa nyt tuo tuoli kättä ylös ja murskasi kaverin päähän, koska sehän tuosta niitä. Ja nyt on sitä törkeä. Nyt on vähän nyrkkeilyn makko. Nyt enemmän sellaisia hienoja lukko-otteita tiputuksia. Ja nyt ai apaa! Käsittämätön. Kiss my ass. Se ei ole ihan pieni se Ei. ass. Sä tiedät- Ai ja vielä Sä tiedät vertailantana lihavista pyllyistä, kun sun tyttöystävä about ton kukon, eikö se ooku toi? No itse asiassa 2 kertaa. Joo. Ja se on ovellus. Se on. Se on ovellus. Kato, se on ovellus. Ai! Siellä oli Rumaa on nyt käytössä. Nyt pitäisi ton kaveri on nuo Amerikan No niin, lukut rikkoot, eli Ota. Kurt Englen tehdä jotain. Otetaan toi tosta. Ota se tuoli nyt ja lyö se siihen rikki päähän, kun tässä nyt ollaan. No niin, ja nyt lähtee. Kuristaa. No niin. Tästä se jossain. Ikään kuin lähti, että näin. No niin, ymmärrätte. No niin, tee se. Hyvä. Pikkuhiljaa, no niin. Ai. No niin, nyt. Vää. Teet tollekin. En minä uskalla, kun se on nainen. Ei No niin, nyt on ilkeä näköistä. Nyt on todella. Ai. Saamari. Mutta miten nuo lihava mies käyttää stringejä? En mä tiedä, siellä on sumo-meininki, niillä on näin vaipat aina. Ja... Sekä niin, että se miehelle on ikävää, kun karvatkin jää väliin, mutta ei siinä. Luuleeko sä, että noilla on tuolla enää ton kokoisilla saamarissa sisään vetäytynyt, mitä niillä on ikinä siellä ollut? No niin, Kuule, noita sanotaan, no, törkeitä, toiset on vähän tuollaisia Hei. vaaritappelua, että Annetaan potkitaan niinku maassa kaverin. olevaa miestä. Tehdään sitten jotain tyylikästä, jotain Kato, nyt henkipuolta. on, nyt on Nyt on paha. Yes. No niin, siinä oli ihan tyylikästä kyllä kieltämättä. Tässä on siis kaikki nämä hahmot, mitä näissä yleensä näissä peleissä, mitä SmackDownissakin näin. 42 Joo. avattavissa olevaa hahmoa. Mitenkäs Nelipeli on mahdollista. onko teitä enemmän naisten vai miesten? Mies. Tai ei Onko kenenkään noin? peli. Eikö? Ei, tää on vähän... No on tässä oma viehätyksensä, mutta... Nousepa sinne ylös ja teepä se bodyslammi, niin katsotaan millä tää näyttää tuo kaverin naamassa. Ja ai, se on paha ja kaulaa. Otetaan. No niin, nyt on järjemä. No niin, anna mennä vaan, lyö. Kun tekis, miksi se petkelettä, kato meininki Hei, on maalla nyt- kova. Ai ja paha. Vielä nousee meikäläinen Ei iskee nouse enää, nyt ei talauja nouse enää. putkella naamatauluun, niin vielä on... Nyt pitäisi kyllä kohta nähdä jotain sen sortista, että yleisö oikein villiin. Onhan niillä kovasti plakaatteja tuolla, mutta ei niitä tuo oikein mitään. Siis tämähän on enemmän niinku tuon No Mercy siis jalanjäljillä, tai piti olla N64 peli, mutta enemmän niinku SmackDownin ystäville Niin, ehkä sitä tää käännä sen taktiikkaa jalka pois tyyli. sijoilta. Ota siitä kiinni, No niin. kun on lukko puristus, ota jalka pois sijoilta. Ai. Mä haluaisin ton Mulla on tuolla. vähän sellainen kutina, että tässä kyllä kohta lähtee bodyslammi tätä takanta, kun sulle Klaus, Ai. jos et sä mitään siinä oppi. Sähän tappaa kuin tyttö. Kato nyt tässä. Klaasu, kerrohan nyt, että sulla on tommonen jännä feikki-ohjaaja. Joo, tää on Trustmasterin tuote, eli näitähän on näitä kaiken näköisiä valmistajia, Ai. mutta tämähän nyt tuntuu olevan varsin loistava ja kieltämättä paljon tyylikkeemmän näköinen tämmönen Japanin neotyylinen systeemi. Hei. Kiinni. Älä koske Lyö mua. sinne, minne se sattuu. Silmiin ja... No hyvä, no niin. Unilla. Pitääkö sinne ulos tulla? Paha, oi Pitää paha. Nyt tulla. heilata itse sitä yli, jos se antaa ne myy. Mene nyt sinne toiselle puolelle. Toppas nyt sieltä alas, älkä käy nynnyille, ettei minun tarvitse ylitetä tulla niinku... Odotas nyt. Otappas nyt alas se sieltä se kaveri. No No niin. niin, nyt hyppää. Ai, piru. Aika hyvin kävi. Ohi meni kyllä. Kyllä, nyt alkaa täällä Turpoa tälle ja Pysy nyt tälle. siellä veri. rauhassa. Pikkuhiljaa. Jumalauta. Ai saa.
Jos Firebugsilla olisi toinen nimi, se olisi Roll Cage 3. Viime vuosina virallisia olympialaisia Lego-pelejä hataralla menestyksellä tehtävät Attention to Detail Studio palaa takavuosien kaahailuhitin teemoihin pleikkarin kaahailupelissä. Kyseessä ei kuitenkaan ole todellinen jatkosa, vaan enemmänkin kevennetty junioriversio pelikoneen arcade-kaahailun hallitsijasta. Firebugs seuraa pitkälti Roll Cage-pelin rakennetta. Turnausmuoto kattaa 3 asteittain vaikeutuvaa liigaa, kussakin kisassa 5 eri maailmassa 4 kuljettajaa vastaan. Palkinnot voi korjata talteen 2 voitolla, sillä paalupaikka finaaliin irtoi jo alkukilpailun kärkisijoituksella. Aiempien sijoitusten kuskit ratkaisevat loppukilpailun lähtöjärjestyksen keskenään 2 kuskin välisillä kaksintaistelulla, jotka käydään liikalta hullummiksi käytyillä harjoitusradoilla. Silti vaikeustaso pysyy merkisen kevyenä aina viimeiseen liigaan asti. Vasta silloin ajosuorituksensa joutuu panostamaan kaikilla taidoilla mitallisijoidut päästäkseen. Tavanomaisten pikakisojen ja aikajojen ohella vaihtoehdoksi tarvitaan mainio kaksinpeli jaetulla ruudulla. Sokerina pohjalla ansiokas kilpaura palkitaan 6 minipelillä, jotka nekin on laajattu Roll Cageista. Futurististen kaahailujen hengessä myös Firebugsin käsitys tulevaisuuden moottorurheilusta on epäurheilijamainen. Tulevaisuuden formulassa kepulipeli on osa sääntökirjaa, muiden motoristien moukarointiin tarvitaan 10 Roll Cageista tuttua asetta. Jokaisella kuskilla on lisäksi käytössä tavallisista tuhovoimaisempi erikoisase. Taktisia lisävoimia ovat turbot, immuuniksi painealat tekevät kirvet sekä kuskin kilpailijan ohitse sinkoava madonreikä. Varusteet arvotaan sattumanvaraisesti radalta poimittaessa ja kerralla olkapäänappujen alla voi pitää valittua 2 lisävoimaa. Painovoima tai fysiikan lait eivät rajoita hurjalla vauhdilla viilettäviä ajokia. Motoristi voi kaataa kilpailun ohi seinää tai kattoa pitkin, eikä edes ajokin pyörähtäminen katolle hidasta vauhtia. Vauhdin tunnetaan kiitettävästi, vaikka aivan wipe-outin nopeuksin ja grafiikan sulavuuteen ei päästä. Grafiikkaan ja valikoihin on etsitty japanilaisvaikutteita, joissa tekijät käyttävät koomista termiä euromanga. Värikylläiset maailmat ovat kieltämättä komeita, mutta radat voisivat olla monipuolisempia. Piilotetut oikotiet, reittivalintojen vastustajan reiteille sortuvat rakennelmat olivat esikuvan suola. Niistä ei Firebugsin putkimassa radalla näin jälkeen. Firebugs polveutuu selvästi Roll Cage-perheestä, mutta serkoistasainen lajityypin valioyksilö se ei ole. Roll Cageit ovat paitsi haastavampia, myös laajempia ja viimeistellympiä pelejä. Firebugs on silti tyylipuhdas arcade-kaahailu pleikkarille, etenkin tänä ennätysmäärän kakkosluokan julkaisua nähdään vuonna. Plussapuolena kiireksi voi valita myös Suomen, jolla kaikki valikot on käännetty. Kotimaa on esillä myös ääniradalla, jolla kuullaan muun muassa Bonfak MC:tä. Muusikot itse löytyvät tunnistettavana karikatyyrinä kirjavasta, mutta suppeasta hahmovalikosta. Tässä on se suosittu palauteosio, eli täällä kysellään seuraavaa tai toivotetaan seuraavaa. Onko tämä huumoriohjelma, kun teillä on siellä vitsimiakka nimeltä Jupo? Laukoo yhtä hyviä vitsejä kuin Elvis nykyään, eli molemmat on tosi syvältä. Ja se vertaranta samaa pussin Juponkaa ja meree. Harro, Kari, Klaus ja Nanna ovat asian linjalla. Ei kun samaa rataa jatkossa toivoo pitää pois. Hyvä Fat Boy. Olet mun suosikkilista. Huumorin linjalla ollaan, mutta myös tiukkaa asiaa tulee, eli kaikille jotakin. Sitten palkintoja. Meillä on palkintona tämän viikon kysymyksiin oikein vastanneille tämmöinen Logitechin Driving Force Feedback -ratti, jota tuossa jo Need for Speedin yhteydessä kokeiltiinkin. Hieno vehje ja varmasti sen arvoinen, että kannattaa katsella joka ikinen ohjelma ja vastata kysymyksiin. Tämän päivän kysymys kuuluu jokseenkin näin. Sims-lemmikit. Tuossa pelailtiin aikaisemmin, mikä se on englanninkieliseltä nimeltään? Sims jotain. Siihen www.supido.tv, vastaukset sinne ja Logitech kotiin. Ja nyt pelataan sitten niin kuin sinä vastaa Vertaranta. Joo, se kaveri tiennyt, ettei saanut lyödä kavereita silmät päässä. Nyt jouduttiin menemään sitten kehä asti. Mies rupesi tuolla... Ai kun nainen lentää nätisti. Mä otin tosta naisen, koska mä totesin, että tosta miehestä ei ole vastusta muutenkaan. Voi jos Hulk Hoganista ei ole vastusta, niin ei kenestä. Kato nyt tätä! Mä en puhunut Hulk Hogan. Mikä se onkin nimeltään tällä kertaa Hollywood Hogan? Minä olen Hulk Hogan. No lyö sitä naista. Tee nyt joku juttu, ämmä. Ei se tee, kun siestä ohjaa. Sillä on niin kauhean etupaino noin vehkeissä, että se ei pysty oikein niinku... No niin, kato kun nainen ottaa siinä
korvista kiinni, törkeet. Älä käy lähentelemään. Tässä on nyt Kouvolan yksisarvinen kostaja lujilla. Mutta ei se mitään, no se ylös mies. Noniin, oi. Ai, luulis, että tommonen pitkä tiukset on ilkeä. Ai. Kyllä tommonen 300. Äijä. Ai jumakauan. No niin, nyt Naisen ottaa tyttö näkyy. täppinkiä, nimittäin nyt ollaan päällä. Nyt niinku väkisin maataan toisin sanoen tässä. Ai ja selkärankaryppyjä, Hulk ei anna periksi Totta, hetkeä. pienemmät toverit sattuu. Kato, nyt taas lähti.